Hei ystäväni. Tulin vierailemaan luoksesi. Johdattaakseni sinut uuteen ja taianomaiseen seikkailuun. Tänä yönä kuu tulee olemaan korkealla. Ja se hohtaa puhdasta vaaleaa valoa yllemme. Tämä hoitava valo auttaa meitä, kun lähdemme tapaamaan omaa yksisarvistasi. Ennen kuin lähdemme, niin varmista, että sinulla on oikein mukava asento. Anna käsiesi ja jalkojesi pysyä rentoina. Hengitä nenäsi kautta ilmaa rauhallisesti sisään keuhkoihisi. Ja kun keuhkosi ovat aivan täynnä, voit puhaltaa ilmaa hitaasti ulos suusi kautta. Voit pitää silmäsi kiinni, niin näet mielessäsi kaiken tarkemmin. Hengähdä vielä uudestaan. Ja puhalla ilma hitaasti ulos. Taikuus lisääntyy vähitellen. Jatka rauhallista hengittämistä parhaasi mukaan. Ja keskity siihen, mitä näet mielessäsi. Näetkö minut istumassa edessäsi? Pystytkö kuvittelemaan, miten pehmeältä turkkini tuntuu? Entä huomaatko, miten häntäni pää kimaltelee taikapölystä? Maalaan yllesi kaikki revontulien eri värit. Ja kun keskityt tarkasti ja hengität oikein syvään, niin huomaat, miten yö saapuu yllemme ja kaunis valkea täysi kuu lähtee kohoamaan taivaalle. Muista, että olen seurassasi koko ajan. Ei siis ole mitään pelättävää. Yksisarviset ovat hyvin harvinaisia tänä päivänä. Ja koska niissä on hyvin paljon kuun maagista taikavoimaa, niin saatamme nähdä niitä kaikista helpoiten täyden kuun aikaan. Kuvittele, että seisomme suuren järven, vesiputouksen tai pienen lähteen reunalla. Ja kun katsot vettä, näet, miten kirkas täysi kuu ja tähdet heijastuvat veden pinnasta. Seuraavaksi meidän täytyy toivoa oikein kovasti, että yksisarvinen tulisi luoksemme. Niitä on monia erilaisia.
ja jokaisella on aivan omat taikavoimansa. Pian me näemme, minkälainen sinun yksisarvisesi on tällä kertaa. Voit nähdä mielessäsi, miten kaunista valkeaa usvaa lähtee muodostumaan veden pinnalle. Usva on hyvin hentoa ja läpikuultavaa. Usva lainehtii veden pinnalla. Voit kuulla kaukaisuudessa, miten yksisarvinen lähestyy meitä. Kuun heijastus muodostaa portin. Tuon portin läpi loikka, kaunis, silkkiharjainen. Vahva, mutta kuitenkin sirorakenteinen. Oikea, yksisarvinen. Sen kaviot osuvat veden pintaan, mutta se ei kuitenkaan uppoa. Se nousee takajaloille ja näyttää sinulle kaikki upeimmat temppunsa. Näetkö yksisarvisen kauniin sarven? Siinä on mahtava valovoima, joka pystyy puhdistamaan sekä parantamaan mitä vain. Yksisarvinen hohtaa ympärille kuun valoa. Ja sen silmät ovat täynnä tähtipölyä. Lopulta yksisarvinen rauhoittuu ja juo hiukan vettä. Tarkastele, miltä oma yksisarvisesi näyttää. Onko se iso vai pieni? Minkä värinen se on? Ja minkälainen sen sarvi on? Millainen harja ja häntä yksisarvisellasi on? Viihtyykö se laumassa ja perheensä parissa? Vai onko se villi ja vapaa, yksin seikkaileva? Yksisarviset puhuvat meille telepaattisesti. Ja jos nyt keskityt oikein kovasti ja katsot yksisarvistasi silmiin, voit kuulla mielessäsi, mitä se sanoo sinulle. Voit mennä rohkeasti lähemmäs ja ojentaa kätesi. Yksisarviset ovat alkuun arkoja ja varovaisia, mutta jos itse pysyt rauhallisena ja kilttinä, se uskaltautuu tulla lähellesi. Voit yrittää puhua yksisarviselle mielesi kautta. Yksisarviset rakastavat leikkimistä, iloa ja naurua. Aitoutta sekä viattomuutta. Ole siis rohkeasti oma itsesi. Odotan tässä, kun tutustut omaan yksisarviseesi. Keskustele rauhassa hänen kanssaan. Silitä hänen turkkia ja harjaansa. Ja jos pyydät oikein kauniisti,
Yksisarvinen saattaa antaa sinun ratsastaa selässään. Ja voitte juosta veden pintaa pitkin. Täyden kuun valossa.
lopulta on kuitenkin aika palata. Sano omalle yksisarvisellesi. Näkemiin. Valkea usva alkaa jälleen muodostua veden pinnalle. Ja täydenkuun portti ilmaantuu, jotta yksisarvisesi pääsisi takaisin omaan kotiinsa. Muista, että nämä eivät ole kuitenkaan hyvästit. Sinulla on aina oma ja vahva, sanaton yhteys omaan yksisarviseesi. Ja lopulta portti sulkeutuu. Ja usva hälvenee. Veden pinta muuttuu koskemattomaksi. Ja kaikki palautuu ennalleen. Meidänkin on aika palata kotiin. Hengähdä siis syvään. Anna keuhkojesi täyttyä kokonaan. Ja hengähdä ilma rauhallisesti ulos suusi kautta. Voit vähitellen tuntea sormesi ja varpaasi. Ja ennen kuin huomaatkaan, olemme jälleen siellä, mistä lähdimmekin. Toivottavasti pidit tämänkertaisesta seikkailustamme. Ja kuka tietää, minkälaisessa muodossa oma yksisarvisesi ilmaantuu seuraavalla kerralla, kun käymme katsomassa häntä. Olen aina lähettyvilläsi ja vien sinua mielelläni uudestaan ja uudestaan erilaisiin seikkailuihin. Nähkäämme mekin seuraavalla kerralla. Uudella ja taianomaisella oppitunnilla.